vasten ja merkitsemään itseäni vastapäätä olevan kohdan tapetille. Tämä on kirjoitettu juuri sellaiseen toiseen paikkaan, komeaan saliin, jossa on hyvä matto, korkea marmorinen kamiina, eikä seinällä ole paperia. Kuinka paljon tapetti maksaa? Millaisia taustakuvat tyypejä on? Seinillä tulee olemaan runsaasti. Maalaista loon tuontia, joka korvaa sitina ja keramika. Ja tapetti on toinen tuontitavara. Osto-opas, taustakuvaa. Seinäpaperi.